kentän lukee joka puolella. Eikö laukkusi tullut? Ota yhteyttä minun tänne. Täällä ei lue missään minun tänne. Matkalaukkujen odottaminen ei ole koskaan ollut näin jännittävää. Vai mitä, Valtteri? Joo. Koska tässä siis tuli jo kaikki matkalaukut. Ja tää siis on pysähtynyt tää koko matkalaukku juttu. Ja Valtteri on esimerkiksi saanut sen matkalaukun. Mutta mun matkalaukkua ei ole tullut. Ja tässä on siis onneksi, tässä on siis muitakin. Koska muuten mulla tulisi semmonen, että okei, että vaan mun matkalaukku on tippunut jonnekin. Mutta tässä on muitakin, joten mä luulen, että niillä on vaan purkamatta joku niinku kuorma. Että mä haluan vielä ajatella oikeesti positiivisesti. Koska me ollaan ollut tässä aika kauan niinku odottamassa. Mm. Eikä näytäkään kuulu. Mä olin kyllä just Jannelle silleen, että totta kai nyt muutenkin ottais, mutta että ota kaikki niinku tietokoneet ja kamerat ja kaikki tällaiset, mitä me esimerkiksi tarvitaan joulukalenterin tekemiseen, niin mukaan. Paitsi mun täytyy tunnustaa, että mun kameran laturit on muuten siinä laukussa. Janne, mä sanoin. Niin, sinne ei mahtunut enää mun käsimatkatavaroihin. Mutta kaikki muu mulla on onneksi käsimatkatavaroissa niinku tällai kuvaamiseen liittyvä. Mutta mun vaatteet totta kai meni sinne ja mun kosmetiikka on tuolla. Kosmetiikka ei olisi niin paha, koska voisin käyttää Valtterin kosmetiikkaa. Mutta vaatteet. Mä vielä otin tällaisen oikein rennon tällaisen lentoasun, enkä esimerkiksi pistänyt jotain semmoista kivaa, niin yhtä siistiä kivaa asua päälle. Joten sit mä oon Rönttäliisana. Rönttäliisa Lontoossa. Tästä tulee sarja. Siinä videon nimi. Niin on. Rönttäliisa Lontoossa. Mä nyt hieman toi kohta vaan tietty silleen niin kuin luiskahtaa liikkeelle, ne laukut tulee tuolta. Mulla on vahva usko, koska mulla on aina mennyt kaikki tälleen putkeen. Mulla ei koskaan käynyt silleen, että mun laukku olisi kadonnut. Joo. Nyt ei saa käydä. Mä vaan koko ajan tuijotan tää liukuhihnaa ja odotan sitä, että se alkaa pyörimään ja sit sitä helpottavaa tunnetta. Okei, hälytyskellot soi. Hälytyskellot soi. Ehkä mun pitää esittää Trishan I love you Jesus. Tällä hetkellä toi hälytysääni, se tuntuu semmoselta niin kuin joulukellojen kilkatukselta. Siis äsken mä olin silleen ihan sikä ärsyttävä ääni silloin, kun se alkoi, että miksi se pitää olla noin kova. Nyt mä taas on silleen, toi oli vaan tietkö semmonen ting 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 ting. Tietkö semmoset helkkäilyä. Kyllä. Mutta nyt ei nyt vielä silti, tiedätkö, nuolasta ennen kuin tipahtaa. Jep. Hei! Onks se? Onks toi sun? Ainakin sama värinen. Mulla ei ole silmälaseja, mä en näe, onks se mun. Mulla on turhaa, mä kysyn sulta. Älä, mä näen vasta sit, kun se on tosta mun naaman edessä. Ota mä kirmaan katsomaan. Onks se mun laukku? Ei. Joku nosti sen pois. Se ei ollut mun laukku. Se näytti mun laukulta. Tadaa! Valtteri, älä nyt hajota sitä. Se on mun laukku. Se oli vikavi. Se oli ihan vihan viimeinen laukku, joka tuolta tuli. Mä oon niin iloinen. Missä sä oot ollut? Huff. Toi nostatti taas tietysti tämmösen niinku keskikäisen perheen isän niinku tietysti matkasuunnitelmaa. Läänin. Taas niinku eli täysin sun pohjiltaan. Okei, nyt voidaan lähteä hotellille päin. Siis tää reissu! Onks tää tuohon tuomittu jo nytten? On, mä huudan nyt taksin meille, kun me lähdetään tänään iltalennoon kotiin. Koska mä Norten, mä otin kuvituskuvaa tästä ulkopuolelta hotellin edestä. Sit mä niinku, kun mä menin tänne sisälle, mä olin vähän silleen, että tää ei kyllä nyt ihan välttämättä näytä siltä hotellilta, niin, mitä me katottiin. Ja mä olin vaan niin, silleen, silleen, että tässä vastapäätä ei oo sitä, mihin mä luulen, että me tullaan. Niin, ja sit mä niinku katoin tota sisustusta silleen, että okei, nää joulukoristeet ja muut, että tää nyt ei ihan vastaa mun odotuksia, mut mä enkin halunnut sanoa edes sulle mitään. Mutta sit tos, kun me laitettiin tietoja, ja sit sä jo maksoit. Joo, mä laitoin jonkun niinku semmosen depositin, 300 euroa. Mä niinku rukoilen, että mä saan sen rahan takas, koska mä oon vaan maksanut se jollekin muulle. Ja niin, koska siis tässä mun pitäis siis vaan toivoa, että ne maksaa se mulle takaisin. Mä en saanut siitä mitään kuittia, mun olisi pyytää sitä joku kuitti. Koska tässä siis kävi silleen, että ne olisit ottanut jonkun eri asiakkaan tiedot sieltä, koska ne ei ollut löytänyt Valtterin tietoja sieltä, koska mä oltiin siis väärässä hotellissa. Mä en niinku ymmärrä, miten on mahdollista, että me mentiin Valtterin väärään hotelliin. Koska mä kirjaimellisesti, mulla on tästä sähköposti ja nekin katsoisin, noin silleen, okei, totta vähän, että se on niinku jonkun 8 minuutin päässä tästä. Mut siis mä kopioin tän osoitteen siihen Uberiin ja tietysti klikkasin sen vaan siitä.
Jättiköhän se Uber-kuski meidät väärään paikkaan? Mä en tiedä. Koska sehän pyöri taas edestakaisin ympäri. Niin pyöri. Mut eniten mua nyt jännittää mun sadat eurot, koska... No, en mä tiedä. Ehkä se vapauttaa ne ja toivotaan parasta. Mut parasta on mun mielestä se, että se siis otti jonkun ihan random ihmisen sieltä ja oli silleen... Että on tarpeeksi manne. Lähellä. Niin, ja se oli silleen, no niin, tarkastetaan sun tiedot ja... Mikä se sukunimi oli? Siinä oli... Joku Salvatore, joku tällainen. Sanpäri, Salvatore, aika lähellä tanssia. Mut joo, nyt me joudutaan, me tultiin taksilla, että me päästäis mahdollisimman niinku helposti tähän eteen. Niin. Nyt me joudutaan kävellä saman pituinen matka, mikä me oltais anyway jouduttu kävellä, siis metrolta. Joten tervetuloa matkustamaan Sandberg Naakka Huushollin kanssa. Hei, älä sitä vaan! Mä mietin, ihan helvetin muista sekoilla. Mä just mietin, että miten näin kävi nytten. Ja mä tajusin, että näin kävi nyt sen takia, että mä annoin kaiken vastuun sulle kokonaan suunnistamisessa. Mä nyt en ole mikään lokaali, niin en nyt osannut sanoa, että tämä oli väärä katu tai väärä hotelli. Koska tää on myös niin kuin Hilton hotelli, ne molemmat on Hilton hotelleja. Niin. Ja et oikein, sinne se Google Maps meidät pisti. Oikee ketju kuitenkin. Mut mua naurattaa, mitäköhän tällä reissulla vielä tapahtuu? Kannattaa jäädä seuraamaan. Kannattaa klikata tilanappulaa, koska oikeesti herra. Joo, nyt kannattaa kyllä klikata tilanappulaa laulamaan, koska mehän ollaan täällä yhteensä 5 päivää. Ainakin jos hyvin käy. Voi olla, että jossain vaiheessa niin kun... Saattaa olla, että mä lähden tänään kotiin. Joo. Mä saan hermoromahduksen. Voisi kuolle nauruun. Asia, mitä mä vihaan eniten, on tietkö... Mennä matkalaukkujen kanssa. Se on niinku asia, mitä mä en voi sietää. No mut sä just tossa taksissa sanoit, että sit me voidaan mennä kivalle kävelylle ihastelemaan tätä ympäristöä ja kivoja jouluvaloja. Mä tein sen mieleeni ilman mun vitun 20 kilon nyssäkkää ja matkalaukkua. Tiedätkö, mä katsoin niitä joulukoristeita silleen, että sit kun kävi ilmi, että me ollaan väärässä hotellissa, mä tunsin oikeesti suurta helpotusta. Toi oli oikeesti ihan järkyttävä. Siinä oli tiskillä piparkakkutalo, joka joku lapsi joku oli tehnyt. Suklaukko, mä olin vaan silleen, että niin helvetti. Älä! Ja sit on köhiviä ihmisten edessä. Jep. Mä olin tässä ulkona oli tommosesti hirveet siniset ja vihreät valot. Mä olin vaan silleen, että tää oli, mä niinku mietin, että tää oli vähän niinku eri vibe niissä kuvissa. Jep. Et joten... siellä oli saatu hyvät kuvat, mutta toisaalta nyt tää on niinku pelottava, että me puhutaan näin, koska voi olla, että me joudutaan rotan loukkuun. Okei, nyt tää näyttää enemmän oikealta. Vau, wow, onpa hienot. Me olemme selkeästi olemaan lähellä. Kyllä. Okei. Apua, mä en kestä, vitsi miten hieno. Mä ihmettelinkin silleen, mikä tää piparkakkutalo on. Harmi, että mä en ottanut siitä kuvaa, mä pakoittiin netissä se vastaava kumpa. Meidän pitää mennä sinne takas huomenna. Ja kuvata sitä piparkakkutaloa. No okay. Mä okay. Sanon, että mennään sinne alkuviikosta, jos mun 300 euroa ei tullut takas mun tilille. Mennään sinne näin. Tää on sika hieno. Joo, tää on vähän erinäköinen kuin se, missä me oltiin äsken. Kyllä. Totuuden hetki. Wow. This is cute. Tää on ihana tuoksu. Oikeaan hotelliin ja hotellihuoneeseen on nyt löydetty. Ja mua naurattaa se, että mä en ole sanonut kertaakaan tällä videolla, että me tultiin siis Lontooseen. Koska mulla oli vähän erilaiset suunnitelmat tämän videon aloituksesta. Mä ajattelin, että tää alkaa semmoisella inspiroivalla videokuvalla tosta meidän matkan teosta. Ja sitten mä aloitan tän mukavasti täältä hotellilta. Mutta asiat menikin vähän toisin. Valtteri on löytänyt oman paikkansa. Kyllä, täältä näkee kaikkialle. Mä voin täältä niinku arvioida tätä tilannetta. Tässä on meidän huone. Tässä oli ensin tällainen oleskelualue, kun saavutaan tähän
aulaan. Ja, aulaan, juu. Ja sitten tässä on sänky. Voinko mä kokeilla niin kuin istumisen silleen? Voit. Tuntuman. Sulla on aina tosi tärkeää, että sänky on mukava. Vaikuttaa täydelliseltä. Kova, mutta vähän tiedätkö tämmönen pomppusa. Et siinä. Hyvä sitten pomppia. Niin. Joo. Tää vaikuttaa niinku livingiltä. Vaikuttaako? Sitten. Me saavutaan tänne. Täällä on vähän niinku tämmöset jouluset verhot, mikä on Niin on. Ne sitoo hyvin tätä värimaailmaa. Ja mä tykkään tästä kirjoituspöydästä, kyllä. Koska mähän tuun myös editoimaan täällä videoita. Niin siinä on aivan täydellinen editointipiste, vai onko? Miltä se tuntuu? Tää on ehkä sulle. Tää on mulle. Mun jalat osuu tähän tosi paljon. Mutta tää on kyllä hyvä. Vaikuttaa jämptiltä. Tässä on kuule pistokepaikkaa ja vaikka mitä. Voi soitella bisnespuheluita. No mä just mietin, että kiva, että siinä on tällainen puhelin. Tiedätkö, että mä editoin. Ja sit mä voin soittaa silleen, hei, tarvitsen vähän Red Bullia. Kyllä. Sitten, katsotaanko miltä tää näyttää. Joo, totta. Mä en edes tajunnut, että mehän pitää katsoa maisemat. Täällä on joku tämmönen pieni katu. Täällä on varmaan niinku asuntoja ihmisillä. Kato, noilla on hieno parveke tossa. Ei varmaan nyt näy, mutta ehkä huomenna me voidaan katsoa uudestaan tänne. Sitten täällä on hyllykkö tärkeänä. Meillä on täällä silitysrauta. Sitten me ollaan sellaisia ihmisiä, jotka oikeasti kantaa kaiken mukanaan. Ja nyt mä oon tietenkin ihmetellyt sille, että miksi mun laukku on niin kevyt. Varmaan koska mulla oli höyrytintä, tietenkin tyyli omia tööneen ja kaikkea mukana. Mä silleen, että miksi ne pitää aina tuoda? Niin, koska ei ihmiset yleensä raaha kaikki kerran mukana. Niin. Ja mä otan aina silleen, pitää olla se oma fööni, pitää olla oma höyryttäjä. Joo, ja niin kuin tyylin täyskokoiset shampoot ja hoitoaineet ja kaikki ihonhoitotuotteet. Ja mä katson niitä tälleen silleen, että ei ihme, että se laukku painaa 30 kiloa. Niin, no mut nyt mä sain pakattua ja se painaa vaan 22 kiloa. Koska mä etin kaiken ylimääräisen pois. Mulla on ikinä painanut noin vähän. Siis varmaan joku 14-15 kiloa. Sitten vessaan. Täällä mä haluan esitellä tärkeimpänä, mikä on aina hyvä merkki. Tommonen leijuva vessanpönttö. Eli semmonen, jossa tavallaan niin kun sit saa pestyä kunnolta alta. Mä vihaan, meillä on siis itse semmonen normaali vessanpönttö. Siis semmoset tavalliset vessanpönttö, joka sit osuu maahan. Vessanpönttö pitää olla ilmassa. Se on niinku sun vaatimus. Mä en tiedä miksi, se näyttää nätimmältä. Se on helpompi siistiä. Siihen ei voi kertyä mitään kusta siihen, tiedätkö, alle. Niin toi kuulostaa silleen niinku meillä kotona kertyis kusta. No ei, mut mulla tulee mieleen mun niin kun yläkerran, missä mä asuttiin mun kolmen veljen kanssa. Mä voin niin kuvitella. Meidän vessanpönttö lapsuudesta. Se on vaan nästi. Se kerää niin. Niinku turhaa bakteeria. Se kerää pölyä, se kerää likaa. Tää näyttää sliikiltä, niin se on hyvä merkki. Sitten täällä on amme, mutta jotenkin musta tuntuu, että mä en mene tuonne kyllä kylpemään. Että mä vaan oon. Se ei täydä. Ehkä mä oon. Janne editoi täällä näin ja mä oon sillä välin kylpissä. Mä en pitänyt niin lashille. Mä haluaisin esitellä teille tämän peilin, koska kattokaa. Tähän saa valon ja vähän niinku erilaisiakin valoja. Ja sit kun sä väännät sitä pitkään pohjasta, mä siis testasin sitä ja mua oli pakko testata, niin saat himmennettyä ja voimistettua. Ja tää on... Tää on oikeesti luksusta, koska mun vaatimus hotellihuoneessa, niin se on se, että on hyvä meikkausvalo. Älä, ja nyt tän katoa. Mä naurattelin, mikä toi ääni oli, mikä sun puhelimessa tuli, kuulva. My queen, Trish. Trish like this. Niin tässä pystyy nyt hyvin kuvaamaan TikTokkeja. Hei, get ready with me! Totta. Koska mulla on tämmönen hieno octopus. Tämmönen. Mä tiedän, että sulla on tämmönen. Mä oon nähnyt meidän peilissä tällaisia jälkiä. Tossakin on nyt. Niin. Mut talai peili olisi ihana kotiinkin. Niin koska olis. Tää on täydellinen kylppärin peili. Miksi aiemmin ei ollut tällaisia kylppärin peiliä? Tässä on ihana helppo nyppi kulmakarpoja. Mun pitää muuten tehdä sitä tänään. Mä naurattaa mieltä sen näytä, että sä katsoit itse siitä. Mut nyt mä haluan mennä syömään bursaan. Mäkin. Koska mä syön tänään oman pikku croissantin. Se oli näin pieni. Mut se oli kyllä hyvä. Mut ollaan tyytyväisiä huoneeseen. Ollaan. Valtteri on nyt hyvin onnellinen. Mä olen. Me tultiin syömään tällaiseen meidän lähellä olevaan burgerpaikkaan. Ja täällä on siis Diet Coke. Ja se on parasta. Mä rakastan Zero, obviously, mutta ulkomailla. I love it. Nyt maistetaan näitä tryffeliranskalaisia. Rapea, mutta pehmeä sisältä. Mä saan vähän enemmän soosia, mutta muuten
todella hyvää on. Onneksi meillä on tää majoneesi tässä pöydällä. Ihanaa, että sä toi tommosen niinku majoneesipurkin, eikä tietysti kuppia. No mietit, että mä oon pienen pussin. Jaa. Mikä on vaan sellainen sama niinku... Sama teetkö niinku hyökkäys. Jaa. Sä luulet, että sä oot ihanasti majoa. Mut ihanaa, että sä toi kokonaisen tollasen tuupin. Mut me otettiin tällaset ryhteli ranskalaiset ja sitten juusto burgerit. Kyllä. Ja tämän jälkeen me voidaan mennä ihanasti tyytyväisenä. Oikin mä oon niin onnellinen. Ja näytät myös vähän tyytyväiseltä, koska nyt kaikki on hyvin. Kun mahan täynnä kaikki on hyvin. Meillä on oikea hotellihuone ja hotelli. Sitten joku tulee kohtaan sillä, että olette väärässä huoneessa. Itse asiassa tämä mun täytyy sanoa, mitä mä mietin. Niin mun mielestä on tosi hullua, että se vaan oli siis jo tyylin antamassa meille niitä avainkortteja. Sä kirjaimellisesti kerkesit maksaa jo sen jonkun osuuden, tai mikä siinä oli, se joku panttisumma vai mikä joo. Se on? Niin, sä maksoit sen. Se oli silleen tarkista tiedot. Sitten mä olin vaan silleen, kuka ihme Santos, niin. Joku tällainen. Se vielä siis katsoi mun nimen mun siitä passista. Niin. Silleen, niin. Että me oltais vaan niinku tavallaan, jos mä olisin ollut silleen, joo, että kaikki on niin, hyvin. Kaikki tiedot on ok, me oltais seuraavaksi saatu se avainkortti. Mieti, kun me oltais oltu sitten siellä hotellihuoneessa ja niin. Sitten sinne olisi tullut se Santos vai Svantos vai ala. Mikä olikaan. Ja siis se olisi ollut silleen, että... Tai sitten se olisi silleen, että joo, että mulla on täällä nimellä, siinä on silleen, että täällä on jo joku sun nimellä. Älä. Tiedätkö? Jep. Silleen, että ihan sika out. Tai silleen, että jotenkin tosi silleen niin. Kriipiä tavallaan. Onneksi siinä oli vielä silleen, että se pyysi tarkistamaan älä. Ne tiedot. Mutta nyt on myös maat täynnä ja käytiin hakemassa jälkiruokaa myös, koska käytiin kyllä. Totta kai piti käydä tuossa lähikaupassa ostamassa vähän vettä ja energiajuomaa. Me haattiin noita tämmösiä... Eli peruselintarvikkeet. Twirl. Mä en tiedä, onks nää jotain tietenkin niinku brittiherkkuja. Jaa. En oo ihan sata varmaa, mut nyt testataan. Ainakin nää on niinku tuttu näky täällä. Aina kun tulee tänne. Parasta ulkomailla on ostaa sellaisia herkkuja, mitä ei myydä Suomessa. Älä... Nää on jännän muotoisia. Mä en tiedä niinku minkä muotoinen tää on. Mä luulen, että tää on crunchy. Mm. Tää on ihan semmos niinku ilmavaa suklaata, että tää koostumus on tiettäkö semmonen hiekkapala, joka on tiettäkö, se vähän niinku pysyy kasassa, mut sit se murenee. Siis vähän tulee tosta semmonen, niinku ois semmonen browniepala. Joo. Ja sit korotettuna suklaalla. Jotenkin ihan tosi niinku täyteläinen ja herkullinen. Ja yleensä. Niinku minä. Kyllä, mä oon tosi bias, mä tykkään vaan vaksenisuklaasta. Nää on hyviä. Siis nää oli tosi hyviä. Nyt mä syön kokonaan sun pussi. Et sä vois syödä. Mm, se on kyllä yhteinen, sä voit saada puolet. No, mä söin varmaan puolet tässä ajassa. Mut nyt tosiaan on tarkoituksena, että me kuvataan useampi luukku täältä Lontoosta, jouluisesta Lontoosta teille. Eli saatte vihdoin selityksen mun introlle, koska moni on ihmetellyt sitä, että mikä tää Lontoo-teema on, että miten tää nyt niinku liittyy Jannen jouluttamiseen Katajanokalla, mutta tässä on selitys ja osa ehkä osaskin arvata sen, että ollaan lähdössä Lontooseen kuvaamaan luukkuja. Ja mä olen ihan super innoissani, vaikka ainut miinus, mitä mä keksin on se, että yksi ja ainut syy, minkä takia mä en niin kuin, tiedätkö, tykkää Lontoosta, on sää, koska kato mun tukkaa. Se on kuin lehmä olisi lipassu. No, ja sit se on myös pörröttynyt vähän, joten... Se olisi mennä käyttää sitä Ovaun tuotetta. Niin. Mut nyt te saatte sitten kattella... Lehmän lipaisemaa niin. Tukkaa. Useammassa seuraavassa tulevassa luukossa. Mm. Nyt. Mä oon oikeesti syönyt sen puoli pussia. Nyt Valtteri lopputoi syöminen. Sitä mä olin siis sanomassa. Nyt. Sä tarvitset varmaan sen, nyt me mennään nukkumaan. Joo, nyt me mennään nukkumaan. Ja nyt sä lopetat. Miten suklaiden syömisen? Tän. Moi moi! Moi moi!